Jalusta on kaiken perusta. Ja tähän mekaaniseen jalustaan on lisätty moottorit taivaan kiertymiseen ja korkeussäätöön. Itse ohjausyksikkö moottoreille. Se saadaan liitettyä puhelimeen tai tietokoneeseen. Ja sitten myöskin käsiohjain, joka mahdollistaa sen, että ei tarvita mitään muuta elektroniikkaa, powerbankki vaan kiinni ja voidaan pelkästään tällä systeemillä mennä tarkkailemaan tähtiä. Sitten itse kaukoputkesta löytyy lämmitin pääpeilille. Sieltä takaa kosteussuoja peilille. Sitten korokepalat, ettei nämä säätöruuvit osu maahan kuljetettaessa. Geminin tekemä lämmitin tälle pikkupeilille. Ja lämpärien ohjaus hoituu näistä. Sitten täältä kuvauspuolelta löytyy elektroninen tarkennin, lämpötilan mukaan muuttuva tarkennus. Itse kamera, johon on liitetty vaihdettava suodatinteline, riippuen siitä kuvataanko galakseja tai sumuja. Kamera on 8 megapikselin ja siinä on tuuman kokoinen sensori, erittäin valoherkkä. Sonyn sensori, suunniteltu turvakameroihin alun perin. Sitten vielä seurantapuolelta löytyy pienempi kaukoputki, jossa oma lämmitin ja erittäin valoherkkä mustavalkokamera. Tällä kaukoputkella kuvataan tähtien liikkumista ja korjataan sitten isoa kaukoputken asentoa valokuvan ottamisen aikana. Sitten 2 tarvikelaukkua, jossa ensinnäkin liittimet kaikille vehkeille. Ja ylemmässä laukussa on sitten tietokone, ohjaus tarkentimelle ja sitten on ihan katselukäyttöön niin erikokoisia okulaareja ja sitten myöskin suurennuslinssejä. Alemmasta laatikosta löytyy sitten lisää suodattimia, peilien kohdistustyökaluja, kamera sensorin putsaukseen tai peilin putsaukseen, pieni puhallin, kosteussuoja tuohon ohjausyksikköön ja sitten vielä valopaneeli kalibrointiin sen jälkeen kun valokuvat on otettu, niin saadaan kaikki pölyhiukkasten paikat kalibroitua pois sit lopullisesta kuvasta tämän paneelin kanssa. Millainen on sitten ero loppukuvassa tämän kaluston välillä verrattuna siihen, että laitettaisiin vaikka puhelimesta vaan kamera kiinni okulaariin ja kuvattaisiin sillain, niin verrataanpa vähän.
Andromedan galaksi on oman linnunradan galaksimme lähin suuri naapurigalaksi. Se on noin 2,5 miljoonan valovuoden päässä maasta. Tähtiä Andromedalla on yli 1000 miljardia. Kuvassa Andromedan yksittäiset tähdet eivät erotu. Oikealla reunalla oleva hohde on peräisin Andromedan tähtirikkaasta keskuksesta, ja aivan kuvan ylälaidassa voi nähdä Andromedaa kiertävän pienemmän M32-galaksin. Kuuhun verrattuna Andromedan suhteellinen koko on noin 6-kertainen, eikä se mahdukaan nykyisen välineistöni kuvaan kokonaisena. IC342, lempinimeltään piilotettu galaksi, sijaitsee myös melko lähellä linnunrataa. Sen etäisyys on noin 10 miljoonaa valovuotta. Galaksi sijaitsee piilossa linnunradan paksun pölyverhon takana. Puhtaammalla alueella taivasta ollessaan sen erottaisi paljallakin silmällä. Nyt havaitseminen on kuitenkin vaikeaa. Spiraaligalaksin keskus on melko aktiivinen ja näkyy kuvassa kirkkaana pisteenä keskellä. Galaksin haaroissa erottuu selviä tummia tähtien syntyvyöhykkeitä. Caldwell 32, lempinimeltään Valaan galaksi, on reuna edellä meihin päin näkyvä spiraaligalaksi, joka on kooltaan hyvin samankaltainen linnunradan kanssa. Upean näköinen Messier 51 vesipyörregalaksi on saanut omaleimaisen muotonsa vieressä olevan galaksin painovoimavaikutuksesta. Palataanpa takaisin omaan galaksiimme. Kuulokesumu on räjähtäneen tähden eli supernovan jälkeensä jättämä kaasupilvi. Pilvessä vetykaasu erottuu kuvassa punaisena ja happikaasu sinisenä. Huomasitko muuten kaikki kuvassa näkyvät yli 40 eri galaksia? Messier 13, eli Herkuleen suuri pallomainen tähtijoukko, on kirkkaimpia maahan näkyviä tähtijoukkoja, jonka voi juuri ja juuri erottaa paljain silmin. Tähtijoukon läpimitta on noin 150 valovuotta ja se koostuu useista sadoista tuhansista tähdistä. Messier 13 sijaitsee noin 25 000 valovuoden päässä maasta. Sirpalesumu saa värinsä, kun läheisen tähden lähettämä säteily saa sumussa olevat vetyatomit hohtamaan punaisena. Iirissumu on saanut nimensä kauniista iiriskukkaa muistuttavasta muodosta. Se on niin kutsuttu heijastussumu, joka ei lähetä omaa valoaan, vaan heijastaa läheisen kuuman nuoren tähden sinistä säteilyä. Huomaa myös sumuvapaa Afrikan muotoinen alue sekä laaja, kuvan reunojen yli jatkuva, himmeämpi sumuverho. Kotelosumu on sekoitus punaista tähtiä synnyttävää kaasua sekä sitä ympäröivää, himmeämpää, valoa heijastavaa sumua. Kirkkaassa keskustassa voi nähdä myös tummempia juovia, jotka koostuvat tiheistä pölyvanoista. Kotelosumun
voi maasta käsin havaita kiikareilla. Kompaktin kokonsa, kirkkaiden väriensä sekä moniulotteisuudensa takia se on nykyisen kokoelmani jalokivi.